Päätin lähteä legendaariselle Vaarojen ultralle hyvin menneen Nuts ylöspalloskisan jälkeen. Väliin sattui pieni kylkiluun murtuma, jossa meni pari viikkoa keräillessä hieman itseään, mutta sitten sain tehtyä 3 viikkoa 160 kilsan viikkoa, josta sai hyvän fiiliksen kyllä oman tekemiseen, joten näillä oli hyvä lähteä sitten kohti Kovia ja Vaarojen 130 kilometriä. Nyt on kisapäivä, illalla on startti ja tässä laitellaan tavaroita, reppua valmiiksi. Onko urkkajuomat jo valmiina? Joo, urkkajuomat on siinä valmiina, eli 2 urheilujuomaa, puoli litraa lötköä, sitten yksi lötkö varuilta selkäpuolelle, sinne puoli litraa vettä, ihan kaiken varuilta. Ja sitten 1 lötkö vielä on täällä tätä Squeezy Liquid Energyä, erittäin hyväksi havaittu oli jo tuolla ylöspallaksella, niin varmasti lähtee nytkin mukaan. Otetaan ihan tavan geelejä taskuun 4 kappaletta. Niin eiköhän niillä jaksa ja sitten vähän karkkia mukaan, niin niillä mennään. Mites otsalampun kanssa? Otatko varalampun? Mikä sulla on? Joo, Phoenixin Super Raptor 3 lähtee päähän. Sitten varuilta on vähän pienempi varmaan repun pohjalle menee tämä. Eiköhän niillä pärjää. Sitten totta kai pakolliset varusteet. Avaruuslakana, joustoside tuonne repun pohjalle laitetaan ja sitten sään kestävää takkia se ja sieltä se lötkö reppuun sinne ja takaosalta ei muuta tule. Ja sauvat ajattelin ottaa mukaan. Vaikka mitään videoita katsonut, niin ei siellä kovilla juoksijoilla ei ole sauvoja. Mä ajattelin, kun niistä saa helposti otettua tukea sitten. Ja mikä urkkajuoma sulla on? Urkkajuomana lähtee Squeezy Lemon Flavor, eli sitruunan makuinen, ja niitä on pakattu minikrippusseihin. Arviolta se, että saa 2 lötkään sitten laitettua. Kannattaa tosiaan suosia sitten tämmöisiä lötköpulloja, missä on vähän isompi tää suuaukko, niin on helppo sit kaataa se tommosesta pussista. Siitä ei puolet on maassa. Ja mukaan lähtee ekaa kertaa myös Squeezy aminotabletteja kisaan. Treenilenkeillä on käyttänyt aika erikoisen makuisia, että ei näitä ihan huvikseen kehtaa syödä. Mutta näistä nyt olen huomannut, että ei lihakset ehkä niin kipeydy. Ja palautumiseen auttaa mun mielestä hyvin. Niin näitä nyt lähtee semmoinen, voisiko 5 kappaletta ottaa puolen välin huollossa. Niin. Minne se muut jätit? Tsemppiä! Ei muutakaan voitella yhden. Anna mennä. Onko kaikki hyvin? Hyvä, hyvä. Hyvä. Hyvä, hyvä.
Ainakin 5 minuuttia, tai 5 minuuttia oli eroa siinä tiepätkällä. Hyvä, hyvä. Onko kaikki hyvin? Isi, saastaiko pissin? Siis se on vähän sellainen... Vähän tuntuu, mutta ei ole pahasti edes kipeä. Kohta mä kauan saavun. Onko se Juho kaukana? Miten Tomi kulkenut? Miten Tomi kulkenut? Miten jalka jaksaa? Vähän revähti tuolla. Joo, mutta pystyt jatkamaan kuitenkin. No, vähän aina muistuttaa. Joo. Salla vaan kyselee, että onko se ihan ok, niin ilmeisesti semi ok. Joku 4-5 minsaa ehkä. Miesten ultramatkalla 130 kilometrillä nopeinta vauhtia piti Kontion juoksuvalmennuksen Tomi Ronkainen ajalla 17.58. Hyvä Tomi! Toiselle siellä juoksi Team VJ:n Juho Kunnari ajalla 18.08.51. Ja kolmannelle sijalle sijoittui tässä tiukassa ja raastelevassa kilpailussa Tampere Trail Runningin Mikko Ojala ajalla 19.11.51. Minun mielestä reitti aika hyvin merkattu. Ei siellä kyllä eksymään ei pääse. Otsalampun valossa vielä näkyy ne reittimerkit, niissä on ne heijastimet. Niin ne kyllä erottuu kauas, että mihin suuntaan on menossa. Kengiksi valitsin samat, mitkä oli Nutsu Ylläspallaksella, eli HK Tekton X2. Erittäin kevyt polkukenkä. No ei sitä oikeastaan tiennyt, että se oli vaan varoen mentävä ja oikeastaan sillä ryläyksellä alkoi sitten jo ihan hyvältä taas jalka tuntumaan. Niin siitä oli vaan, että no antaa mennä vaan, ei kun missään. Mikä liian pikku vaivallinen. Energiasuunnitelmalla oli ottaa 15 minuutin välein urkkajuomaa ja sitten oliko puolen tunnin ja
tasatunne aina ottaa keelijuomaa tai keeliä ja sitten niitä suolatabletteja tunnin välein. Ja irtokarkkeja oli. Metukkaa oli kans tosiaan repun pohjalla, mutta ne oli sitten ihan hätää varana. Ne jäi sinne repun pohjalle kuitenkin. Koska se keelijuomista ja urheilujuomista noin 60-70 grammaa. Sileen kisoissa tulee vähän enempi otettua, mutta tuo oli aika riittävä. Itse asiassa ei tainnut kyllä kertaakaan tulla semmoista väsymystä edes. Vaikka nyt se pimeä aika vähän alkoi jo painamaan se, toivoi, että alkaisi valostua, mutta ei kyllä semmoista oikeata väsymystä. Tietysti kokemusta on noista vuorokauden juoksuista, niin aika helpolta tuntui kyllä nyt. Joo, eli mukana oli noita Squeezin suolatabletteja, 200 milligrammaa, kun siinä on natriumia. Aiemmin mulla on jalat krampannut pitkillä matkoilla aika laillakin, niin tunnin välein noita, niin enpä oikeastaan ei ole tullut näitä kramppeja. Sen siinä on huomannut eron. No meillä on tietysti Kontion lähellä tässä hyvät treeniolosuhteet. Pääsee polulle, on kilometrin päässä oikein mainiot harjumaastot, niin siellä mäkireeniä ja sitten jotain minuutin vetoja polulla. Ne on oikeastaan yksi lemppari treeneistä, vaikka siellä nyt kerran kaaduinkin ihan mukavasti. Sitten tietysti tuli vielä silläkin jonkun verran aika monipuolisesti, että ei nyt ihan kokonaan polullekaan. Joo, kyllä tässä on kuun loppuun jo varattu Ranskan matka, että siellä on Alpissa on vuorokauden kisa ja sinne lähdetään hyvin palautuneille jaloille.